Bang Cody! Bang Cody! Hmm? Tiedän, että olet täällä. Mitä? Astu esiin. Cody Boys, olemme tulleet teidän takia. Tunnistatko tämän Ben Cody? Se kuului veljelleni, Logo Bongersi. Sinä murhasit. Saat maksaa nyt, kaikki te! Hänen nimensä oli Ben Cody, nimi jonka länsi tulee muistamaan. Minä muistan hänet, minun poikani muistavat hänet, ja vielä minun poikieni pojat tulevat muistamaan hänet. Pian sinäkin tulet. Ben Cody. Kirottu olkoon Ben Cody ja kirottuja olkoon Codyn pojat. Sitä nimeä he käyttivät itsestään. Codyn pojat. Heitä oli neljä. Will, Raymond, Frank ja Ben. Heidän tarinansa ei ollut onnellinen, ei liioin surullinen. Voit pian itse päättää millainen se oli, sillä tämä on tarina Ben Codysta ja hänen pojistaan. Juodaas hei pojat malia. Pelipojalle oikein piripinta. Juodaan rikkauksille, juodaan huomiselle ja juodaan paremmalle elämälle. No silloinpa juodaankin kolme maljaa.
No otetaas nyt. Miettikää nyt. Loppuu tää helvetin korvessa nukkuminen. Ootteko muuten miettinyt mitä teette rahoilla? Minä nimittäin olen. Aivan ensiksi mä ostan semmosen helvetin. Ensin on hoidettava keikka pois alta. Ennen sitä on turha suunnitella liikoja. Älä perkelee hullu riskeerä. Frank on oikeassa. Vielä on turha iloita ja siksi käymmekin vielä läpi suunnitelman. Ennen kuin Reka ottaa ne kaksi ryppyä. Vartijat ovat tässä, tässä ja holvi täällä. Kolme meistä menee sisään. Will, Reka ja minä. Frank jää ulkopuolelle. Will ja Reka hoitavat vartijat. Minä hoidan kassan. Otetaan rahat. Painutaan ulos ja ratsastetaan kohti itää. Oi perkule, tästä tulee hyvä. Hei, muistatteko te sun ihan huoratalo tässä? No Will muistaa ainakin sen. Jos jotain menee pieleen. Jos jäämme loukkuun. Frank pitää huolen, ettei kukaan pääse sisään tai ulos. Ensimmäinen laukaus on merkki Frankille. Tuli on vapaa. Mikäli kaikki menee hyvin, saamme enintään tunnin etumatkaa ennen kuin takaajajat ovat kintereillämme. Saalis jäätään vanhoilla kukkuloilla. Siellä jälkeämme on vaikeampi seurata. Sen jälkeen jokainen matkaa minne mieli. Huomisesta lähtien Codyn pojat ovat rikkaita miehiä. Niin, siis tiedätkö sen huoratalon, mistä puhuin äsken? Kerran ne nakkas mut pihalle, kun ei ollut rahaa maksaa, niin muistatko, Will? On se niin saakelin laadukas paikka kerta kaikkiaan. Mun on suorastaan aivan pakko päästä sinne takaisin ja hoitaa hommat loppu. Hei! Minä sitten tarjoan. Huoltakaa sen. Koko paska. Minä maksan. Huomenna niiden on oltava vireessä. Aivan. Voi veli, että tästä tulee hyvä. Thank you.
Soul Cityn pankki ryöstettiin putiin puhtaaksi. Ei jäänyt lanttiakaan jäljelle, vain ruudin katkua leijailemaan armottoman tulitaistelun jäljiltä. Vaan nyt kerronkin hieman tarkemmin Ben Codysta. Armoton mies hän oli, sen takaan ja alleviivaan. Pidä kätesi pöydällä, Seppo. Onko hän vaimosi? On. Ja hän on poikasi? Tyttö. Ben, minulla on hieman rahaa säästössä. Siitähän tässä on kyse. Eikö? Niin taitaa olla. Oi Sepon, Sepon, Seppo. Maria, hae rahapussi. Ja voi vitun muija. Ei hätää, Maria. Tuo vain rahat. Reka, mene juottamaan hevoset. Juottamaan hevoset? No vittu! Okei! Tonni kultana. Sen pitäisi riittää. Tonni! Tonnilla saat kuukauden. 4 kuukautta viruin vuoksesi tyrmässä, Seppo. 4 kuukautta vierähti ennen kuin pojat tässä saivat minut ulos. Oletko koskaan kertonut vaimollesi, kuinka kaikki oikein tapahtui? No etpä tietenkään. Todennäköisesti kerroit, että nappasit kuuluisan Ben Codyn, nostit palkkion ja pelastit perheesi, vai mitä? Istuppa alas, pikkurouva, niin kerron tarinan. Olipa kerran 2 rosvoa. Eräänä päivänä he ryöstivät postivaunut ja ratsastivat kaupunkiin.
Salunassa sitten kulutettiin saalista. Juotiin, syötiin, naitiin. Siellä oli sinä iltana töissä kaunis vaalea neitonen, johon toinen rosvoista iski silmänsä. Niin kävi, että rosvo maksoi sievoisen summan naiselle, jotta tämä lupautuisi miehelle morsiameksi. Huoran lupauksestaan tiedetään, ja myöhemmin illalla parin peuhatessa salunan yläkerrassa karu totuus paljastui miehelle. Lortto oli ainoastaan rahan perässä juokseva halpa hupakko, joka lupaili vaikka kuun taivaalta muutaman paperilapun eteen. No raivoissaan ja kännipäissään mies hän kuristi huoralta hengen pois, niin että silmämunat pullahtivat päästä ja kieli turposi suussa. Nuori vaalea neito ei ollut enää kovin kaunis näky. No mikä nyt neuvoksi, mies tuumi. Sitten hän muisti ystävänsä. Hän kutsui ystävän ylös luokseen ja paljasti koko karmean tapahtuman. Hän oli kuitenkin keksinyt kavalan juonen, jolla voisi pelastaa oman nahkansa. Hän kolautti ystävänsä tajuttomaksi ja huusi hädissään apua. Ei se noin mennyt. Hän sysäsi tapahtuneen ystävänsä niskoille uskottavalla tarinalla ja ratsasti itse vapaana miehenä hirttotuomiota pakoon. Älä puhu paskaa, Ben. Sitä mies ei kuitenkaan tullut ajatelleeksi, että tuossa osavaltiossa ei tunnettu hirttotuomiota. Ja niin syytön mies joutui pakkotyöhön 10 vuodeksi. Aika kului ja syytön mies heilutti kaivoksella moukaria ystävänsä tähden. Kevään tullen seurasi kuitenkin se päivä, jolloin oikeus voitti ja mies vapautui. Hän asteli ulos vapaana miehenä. Ja vain yksi ajatus mielessään. Seppo saatana. Ben, kuuntele minua. 1, 2, 3. Ben, ei! Niin kohtasi Seppo loppunsa. Hän oli pettänyt itseään hurjemman miehen ja maksoi sitä kalliin hinnan. Surkean miehen surkea loppu. Sepon kaltaisten onnenonkijoiden lisäksi koudipoissien poluilla vaani vaarallisempiakin miehiä. Muistan eräänkin kerran, kun pelätty palkkion metsästäjä oli saanut Ben Codyn satimeensa. Ben Cody! Et sinne kulutettu murhasta, ryöstöstä, tuopoltosta. Elämänä 10 000, kuolleena 5 000. Tekisi mieli ampua sut siihen paikkaan, sekin paska. Mutta taidapa kerätä sen 10 000 ja katsella, kun ruikut sen jälkeen hirsipuussa. Kerrohan, Ben. Kerrohan, miltä se nyt tuntuu. Kerro, miltä tuntuu, kun tuntee köyden kiristyvän. No, huomenna saavumme Double Neatfin kaupunkiin. Siellä minä nostan palkkion ja katselen sen jälkeen, kun sinulle sovitetaan uutta solmiota kaulaan. Niin, ja onhan sitten vielä muu joukko. Rika 3 tonnia, Will ja Frank molemmat 2 tonnia. Myös heidät nappaan kyllä, älä huoli. Pääsette koko Cody pois koplapaistumaan samaan manalan pätsiin. Ai perkele! Otetaan pullo esille.
No. No otetaas malja Ben Codylle, murhaaja paskalle ja lokolle, miehelle joka nappasi Ben Codyn. Tai siis minä otan maljan. Oikeastaan minun on sinua kiittäminen, Ben. Ilman sinun kaltaisesi paskiaisia minulla ei olisi töitä. Sinun henkesi on minulle 10 000 dollarin arvoinen. Älä saatana! Älä tee sitä, Ben! Raymond Carlson, Rosmo Reka, nuorempi Carlsonin pojista. Ja tyhmempi, joku saattaisi sanoa. Mutta minä sanon, että hullu kun pullosta tullu, niin minä sanon. Rekasta ei saattanut odottaa paljon mitään, ja silti häneltä saattoi odottaa mitä voi. Hirteen hän olisi joutunut jo nuorena, mutta jokin piti hänen elossa. Olisiko röökiä tarjota? Vähän apua, jos viitsisit. Ja lantti vanhalle miehelle, kiitos. Jokke pappa kiittää. Täälläpäin ei usein näe kulkureita. Minne matka, muukalainen? Etelään. Onko kulkuri kylmä? Pohjoinen tie on vaarallinen. Se kuhisee maantien rosvoja. Täälläpä liikkuu paljon koiria, jotka kaivavat luunsa matkamiesten selkärangoista. Sieltä niitä saapuu! Pidä varasi, muukalainen. Eis toi evriaa. Onko varressu? Pepees! Hei, muija irte! Anna tänne kanssa! Mis amigos, tomais! Muija meille! Ei vaan vittu! Lette puhta! No niin. Mikäs miettää? Hyvä, Reka! Muy bien, Reka! Minne matka, muukalainen? Mitäs sinulla on siinä repus? Oot kuuro? Keritsi ongelmia vai? No jos kerjät, niin olet niitä löytänyt. Rosmo Reka on Pohjolan kovin pyssymies ja sen tietää kaikki. Siinä. Vai mitä Jukka pappaa? Näin on, Reka. Mutta ei tossa näin. Reppu selästä ja tavarat tänne ja vähän äkki. Ilman asettasi et ole mitään. Laita ase pois jo kohtaan minut kuin mies. Mitä perkeleen peliä? Mihin oikein pyrit? Ja ota nuo perkeleen rääsyt pois naamalta se kun puhuu sinulle. Ole perkeleen kerrankin mies.
sinä. Mitä perkeleessä? Pane pyssy pois! Pane pyssy pois, niin jutellaan! Ei, Reka. Se loppuu tähän. Perkele, Rokka! Kukaan ei huumaa rosvorekaa! Ettene sinä, Frank! Vai mitä, joukkepappa? No näin on, Reka. Sinä ammuit rosmorekan! Vai perkele mies, sinä totisesti ammuit! Hei muukalainen! Jos ihmiset kysyvät, kuka ampui rosmorekan, mitä vastaan heille? Se oli synkkä syksyinen iltapäivä vanhassa kapakassa. Kolmen kortin värisuora oli paikan nimi. Tai sitten se oli kuolleen miehen kapakka. Saattoipa olla hertta akka myös. Riippuu siitä, keneltä kysytään, sillä jokainen baarimestari täälläpäin asettaa tarinan aina omaan saluunansa. Olipa totuus mikä tahansa, sinä iltana Will Carlson vieraili tuossa kapakassa. Minna! Akka, hai. Urko, hai. Kaikenlaista sitä joutuu vanha mies näkemään. Oi voi voi. 3S. Tiedätkö sä, minäkin se olen nähnyt jos jonkin muistan. Mutta se mitä näin pohjoisessa kulkiessa, niin se oli mitään merkillisintä. Niin. Sauhellista asti olen matkani tehnyt. Pirullinen matka kerta kaikkiaan. Ei löytynyt kultaa, ei hopeaa, mutta matkalla näin jotain mitään merkillisintä. Se sattui tuolla White Rocksissa, juu. Voi, että se oli sitten merkillinen juttu. Niin White Rocksissa se tosiaan sattui. Ja tässä melko lähellä, jos tiedät paikan. No kaadahan poikan vanhalle Eekille lasi täyteen. Ei miten. Mitäpä jos Eekki maksaa sitten vanhat rypyt ensin pois? Meillä ei ole tapana tarjolla kahta enempää piikkiä. Niin piikkiin tosiaan juu. Niin siitä jutusta piti sanomani, että White Rocksissa tosiaan tapasin erään baarimikon.
Villin muijan Pineli oli saluunan nimi. Ehkä tiedät paikan. Villin? Juu, Villin muijan Pineli se oli. Ja Nils Jensen oli pitäjä. Siellä kaikki tapahtui. Nils. Mitäpä jos unohdetaan aikaisemmat ryypyt ja talo tarjoaa kolmannen, jos siis kerrot tarinasi. Ilmaista viskiä. Mitä se Jensen on taas? Tota hitossa me tehdään niin. Kadapa oikein lasi piripintaan, niin minä saan äänihulleni paremmin laulamaan. Vas mennä nyt. Oikein maukasta viskiä, kerta kaikkiaan. Niin. Kaikki tapahtui siis White Rocksissa, Villin muijan Pinelissä jokin aika sitten. Olin palaamassa Snow Hillin lumisilta vuorilta. Sieltä ei löytynyt kultaa, vaikka muuta väitettiin. Rosvoja vai ja niitä kirottuja palkkion metsästäjiä. No, sinä iltana saluunassa riitti kuitenkin väkeä. Soitto soi ja laulu raikasi. Jensenilläkin riitti hommia, sillä hän oli juuri avannut uuden saluunan ja viski oli sinä iltana erityisen halpaa. Sitten kesken kaiken saluunan ovet lennähtivät auki ja sisään astui mies tinanappi rinnassa. Hän oli yltäpäältä veressä ja pölyssä. Hänen jalkansa pettivät alta ja mies kaatui keskelle saluunan lattiaa. No porukka kerääntyi ympärille kyselemään, mikä on. Mitä no viimeisillä voimillaan mies saa lausuttua sanat, paetkaa, hurja Bill tulee. No saluunan valtasi pakokauhu ja paikka oli tyhjä tuossa tuokiossa. Vain Jensse jäi tiskin taakse, sillä hän ei uskaltanut sitten millään jättää saluunansa tyhjille. No niin kuin ei kunnan baari, mikä on tietysti kuullutkaan vai mitä. No pelko persissään Jensen asteli sitten kuistille ja loi katsensa sinne horisonttiin ja mitä sieltä näkyy. No mitä luulet, että mitä sieltä näkyy? No myrskypilvet sieltä kohosivat horisontista preerian takaa. Taivas oli sysimusta, hiekka myrsky nousee ja salamat iskee ristin rasti. Sudetkin ne ulvoja huutaa kuuta perkele. Kaukaa horisontissa Jensen näki lähestyvän hahmon. Se oli iso synkkä mies, päässään helvetinmoinen musta lierihattu ja yllänpanos. Onko se kännissä? Hahmo ratsasti jättiläismäisellä biisonilla. Käsivarsiensa ympärille sillä oli kierrottu kalkkaroukäärmeet, joilla se piiskasi vauhtia siihen ratsukkoon. Tämän nähtyä Jensen palasi sisälle ja linnoittautui sinne tiskinsä taakse pelosta jäykkänä. No sitten aikana saluna heiluri ovat lennähtää auki ja sisään astuu tuo jättimäinen mies. Mies katseli tiskille tuima ilve kasmoilla ja kuoleman katse silmissään. Tässä kohtaa Jensenin reukku kolahti lattialle ja mies parka laski alle. Pullo viskiä, hyörähti miehen matala ääni. Tärisevin käsi Jensen otti pulloa ja aloitti kaatamaan tulilientelasiin. Mutta muukalainen nappaski pullo hänen kourastaan, purasi sen pullon kaulaa hampaillaan murskaksi, kaatoi viskin suoraan kurkkusa ja nakkasi se pullo seinää. Ärisevillä äänellä Jensen kysyi mieheltä, otatteko toisen? No joo, muukalainen äkkiä vastasi, ei ole aikaa ruveta ryppäilemään, hurja Bill tulee. Se oli vitsi. Minä kiitän viskistä, mutta nyt minun on aika poistua. Nähkääs rikkaudet odottavat. Olen kuullut, että Eastwoodin metsistä on löydetty kultaa. Suuntaan siis sinne. Ja minua on sitten muuten turha seurata. Ammun kyselemättä. Cody Boys. Thank you.
riskillä tarjoaa. Kuka on tuo mies? En tiedä. En ole ennen nähnyt. Tuli juuri sisään. Kake, menes vähän kyselemään. Mikäs mies se sinä olet? Mitä helvettiä, mies? Ei hemmetti, mies. Nyt teet virheen. Tuo mies tuolla pöydässä. Hän on Will Carlson. Hei, pelkuri! Puhun sinulle! Frank. Frank, sinäkö siinä? Minä tässä. Hittolainen, luulin, etten enää koskaan näkisi rumaa naamaasi. Tiedän, Will. Minä taas olin valmis mihin tahansa, nähdäkseni sinun ruman naamasi. Älähän nyt. Kai tässä vielä sen verran kavereita ollaan, ettei tarvitse ruveta paukuttelemaan. Rahasta on tässä vain on kyse. Sanotaanko $1,000? Kappas vaan. Hinnat ovat nämä nousseet. No, sanotaanko $2,000? Raha ei ole ongelma. Taitaa olla, Will. Olen etsinyt sinua kauan, ja nyt sinun on aika maksaa. Ei rahalla, vaan hengelläsi. Ei perkeleessä, Frank. Ei perkeleessä. Se, mitä sinulle tehtiin, ei ollut minun! Kaktuskake, Reukku-Pekka sekä... Will Carlson. Sä oot palkkionmetsästäjä. En. Metsästäjä vain. Hei! Mut sun palkkios! Mitä etsit, nuori mies? Anteeksi, varoa. Ei ollut tarkoitus nuuskia. Niin, tulin tapaamaan erästä miestä. Tietämykseni mukaan hän asuu täällä. Benjamin ei ole nyt kotona. Benjamin? Tarkoitat kai Ben Codin? Ben Cody ei pidä vieraista. Minä en ole Benille vieras. Olimme kerran ystäviä, ja nyt olen tullut tapaamaan häntä. Olisin kiitollinen, jos... Ben Cody ei ole asunut täällä aikoihin. Benjamin sen sijaan. Benjamin on ulkona kukkuloilla.
Kiitos, rouva. Voit jäädä odottamaan tupaa kahvikupin ääreen. Benjamin palaa iltaan mennessä. Ei, kiitos. Odota, poika. Benjamin ei tähän ole koskenut. McCloudy jätti sen vuosia sitten lähtiessään. Sinä taidat tietää, mitä tehdä sille. Vie se pois! Pausetin pankkiryöstön jälkeen miehet ratsastivat kohti vanhoja kukkulaita. He ylittivät Melting Potin paahtavan aavikon ja kulkivat ohi valkkerikielen. Armottoman auringon alla miehet jatkoivat päättäväisinä ratsastusta. Peereijän muotoisen kallion jälkeen he jättivät hevosensa ja jatkoivat matkansa jalan. Sitten tapahtui jotain, mikä sai Cody Boysit erkanemaan toisistaan. Mitä se oli? En tiedä. Tietäneekö kukaan? Epäile vahvasti. Mikä helvet? Huut! Lääkärit! Lääkärit! Pois! Kuus! Tänne! Tuus tänne! Haks! Hälpjout! Huhmaikhae! Kuule kaat kai mai. Kuule mai kai. Hallo, hei. Hota käärme. Apu, apu vähän nyt. Hoika, hyvä häme hui. Hale kalam pula. Hui. Kuule maako, kuule mai, ku mai tu traja. Traja, kuule me ku maja. Ku maja. Well. Tulkka. Kumache, kamache, na, kwa, hu. Kumache, rede, hota, kamache, re, to, do, ha, tuta. He olivat matkalla kaupunkiin, kun käärme puri tyttö. He tarvitsivat lääkitystä ja kyydin kaupunkiin. Ha, hullukko. Rega, mitä helvettiä? Ne on nähnyt kasvamme. Ne tunnisti meidät. Ne täytyy tappaa. Ei, Will. Sano sille, että menevät takaisin kaupunkiin. Tällä ne pääsevät postivaunuihin ja saavat tytölle lääkettä. Apetsi kertomaan heidän. Oletteko te tullut kaikki hulluiksi? Et jumalauta rupee jakaa meidän saalista noille! Haluus ajo kiitos vaan. Tuhien kerran. Frank, mikä sun nyt on? Jos sinä ammut, minä ammun. Frank, se on vaan intiaani, rauhoitu nyt. Rega on oikeassa. Frank, laske aseesi. Ukko on vaaraksi meille. No totta hitossa on. Sehän nyt on ollut ihan selvä. Se oli pakko tehdä, Frank. Emme voi ottaa enempää riskejä. Asiat ovat jo nyt liian sekaisin, enkä edes tunne sinua enää. Siksi myös sinun matkasi päättyy tähän.
Ben, mitä helvettiä? Eihän tässä ole enää mitään järkeä! Will, sano niille jotain! On ne sitkin! Hei helvetti! Ikkainen väijytys! Juokse Will! Oh, yeah.
Ben Cody. Hänestä minun ei tarvitse erikseen kertoa. Tarinoita on tuhansia, hänet tuntee kaikki. Mutta kuka todella tietää, miten Ben Codyn lopulta meni? Tiedät, että olisin mieluummin yksin, äiti. Tiedän, mutta minun oli pakko tulla. Frank. Frank. Ben. Totisesti, Frank, se olet sinä. Mutta kuinka voit olla? Elossa, Ben. Sinun vuoksesi. Ja taivaalle kiitos siitä, että niin olet sinäkin. Taivaalle kiitos, tosiaan. Ei ole aikoin tavattu. Kauanko siitä on? Siitä on kauan. Hitto, Frank. Enpä olisi uskonut tämän päivän vielä koittavan. Mitä olet puuhaillut kaikki nämä vuodet? Tästä on helvetin vaikea päästä eroon. Otatko ryypyn? Otan. Tässä makaa Tim ja Claudia. Tämä poikka saa minut ajattelemaan. Kaikkea. Niin, et vastannut, mitä olet puuhaillut nämä vuodet. Tavannut muun muassa vanhoja ystäviä, kuten Willin. Vanha kunnon Willy boy. Ei ole nähty aikoihin. Vieläkö Willy ollaan väärällä puolella? Ei, enää. Ymmärrän. Niissä hommissa on vain ajan kysymys, milloin päätyy hautaan. Sitä on perun vaikea välttää. Mites Reka? Oletko hänet tavannut? Olen. Eipä taida olla paljon kerrottavaa. Ei. Reka otti ja meni taannoin naimisiin. Rakastui johonkin meksikolaishuoraan ja karkasi vihille saman tien. Eipä olisi hänestä uskonut, jos muistat minkälainen mies hän oli. Muistan kyllä. Vanhat kunnon Carlsonin velikullat. Willy oli aina hänen maantierosvoja. Reka otti ja meni naimisiin. Tosin ei se paljoa siitä muuttunut. Ei. Niin, ja minä. Olen taas McCloudy. Benjamin McCloudy. Niin kuulin. Sain pojan pian sen jälkeen, mitä... No sitä ei kauaa kestänyt. Rutto vei mennessä. Pojan äiti Claudia. Muistathan Claudian? Claudia? Rattle Creekistä. Sama Claudia. Lähti puoli vuotta sitten. Nainen oli kova kuin kivi. Mutta niin vain ajan myötä kaikki murenee. Minulle jäi maatila hoidettavaksi. Paska lahoaa pian käsi.
Olisit tullut aikaisemmin, Frank. Olisit tavannut pojan. Olisin kasvattanut hänet hyvin. En mitään kojottia niin kuin isäukkoille, vaan oikean leijona. Sitten on vielä Frank. Niin, Frank. En oikein tiedä. Frank oli Codyn pojista se neljäs. Se, joka jäi aina taakse, mutta joka oli aina paikalla. Se, jonka nimi ajan myötä jää unholaan. Mutta ehkä juuri Frank on se mies. Mies, joka tietää, mitä tapahtui Ben Codyn. Tapasitko Benjaminin poika? Tapasin. Entä? Löysitkö myös Ben Codyn? En.